ja koulujakelutuki. Näin teet koulumaitotukihakemuksen. Nekka-asiointipalvelussa voit laatia uuden koulumaitotukihakemuksen tukihakemusvalikon kautta. Valitse Uusi tukihakemus, Maito. Ennen tukihakemustietojen syöttämistä pitää lisätä vähintään yhden henkilön yhteystiedot, valita hakukausi ja hakujakso. Huomaathan, että tukea haetaan takautuvasti, eli vasta kun hakujakso on päättynyt. Tukea haetaan lukukausittain, eli voit hakea tukea elo-joulukuulta sekä tammi-heinäkuulta. Muistathan hakea tuen kolmen kuukauden sisällä hakujakson päättymisestä. Tämän jälkeen haetusta tuesta vähennetään viivästysvähennys. Muista ruksata ehtojen vakuutus ja paina tallenna. Tallennuksen myötä hakemukselle muodostuu hakemusnumero. Nyt pääset syöttämään toimipisteitä ja niiden lukuvuositietoja sekä tuotetietoja. Voit syöttää toimipisteet hakemukselle valitsemalla Kopioi kokoonpano tai Lisää toimipiste. Voit tarvittaessa poistaa toimipisteen hakemuksesta tai muuttaa toimipisteiden rooleja. Merkitse lukuvuositiedot. Syötä jokaisen toimipisteen kohdalle oppilasmäärä OPP, tukeen oikeuttamattomien ruokailijoiden määrä TOR ja toimintapäivien määrä PV. Kaikissa ruuduissa pitää olla merkintä. Punainen pallo kertoo puuttuvista merkinnöistä. Muista painaa välillä tallenna. Tallentaminen ei lähetä hakemustasi vielä eteenpäin. Täytä seuraavaksi tuotetiedot toimipisteittäin tai kokoonpanoittain. Vinkki. Kun kirjat hakujakson aikana tukituotekuormat ja käytettyjen tukituotteiden määrät ruokaviraston valmiille koontilomakkeille. Määrät on helppo täyttää myös hakulomakkeelle. Tämä helpottaa myös määrien raportointia mahdollisessa tarkastuksessa. Merkitse haettu kenttiin litrat, joista haet tukea. Paina tallenna ja saat tekemäsi muutokset näkyviin myös maksettavissa summissa. Sivun lopussa näet yhteenvetotaulukon hakemuksella ilmoittamistasi tiedoista ja maksettavasta tuesta. Paina tarkasta painiketta ennen hakemuksen lähetystä. Tällä tavalla näet korjattavaa merkinnällä mahdolliset lähettämisen estävät virheet, jotka tulee korjata ennen lähetystä. Saat sähköpostiisi ilmoituksen, kun hakemus on saapunut ruokavirastoon. Jos hakemuksessa on korjattavaa, saat sähköpostiviestin asiasta. Koulujakelutuki maksetaan noin kolmen kuukauden sisällä hakemuksen jättämisestä, jos hakemuksessasi ei ole korjattavaa.